Hyvää huomenta. Heräsin juuri palattuani eilen Valamon luostarista. Siellä oli ortodoksisen kirkon korkeimman päättävän elimen kirkolliskokouksen ensimmäinen kokous tällä kokoonpanolla. Kirkolliskokousperiodi kestää aina 3 vuotta ja periaatteessa kokouksia on 1 vuodessa ja ellei jotain erikoista tapahdu. Ja jos nyt tämän kokouksen perusteella voi sanoa, niin tässä periodissa varmasti tulee tapahtumaan monenlaista erikoista. Saan nyt nähdä, kokoontuuko silti kokous enemmän kuin kerran vuodessa. Minulle jäi tuosta kokouksesta sellainen maku, siellä hieman paha maku, sanoisinko. Käytäväkeskusteluissa joku käytti kokouksesta nimitystä vedoten jonnekin historiaan ja synodeihin ja mihinkään lienee vedonnutkaan. Siellä taisi olla joku Kyrilloskin mainittiin tässä yhteydessä, mutta kun tuo historiallinen osaaminen, tietämys on puutteellinen, niin ehkä on parempi olla sitä enempää analysoimatta. Mutta joka tapauksessa sellainenkin nimi siellä vilahteli tuosta kokouksesta kuin rosvosynodi tai ryövärisynodi tai ryövärikirkolliskokous. Hieman ehkä tällaisia tunnelmia varmaankin tuli, koska se mikä tuossa kokouksessa nyt ainakin varastettiin oli vähemmistöjen oikeus ja se tehtiin täysin demokraattisesti vielä. Joten ihan mielenkiintoinen kokous. Hieman tietysti helsinkiläisten puolesta harmittaa, sillä kirkolliskokouksessa ilmeisesti on vain 1 lakimies ja hän sattuu olemaan tuolta Karjalan hiippakunnasta. Joten Helsingin hiippakunnalla ei ollut oikein mitään mahdollisuutta saada lakivaliokunnan puheenjohtajuuttakin omiin nimiinsä, sillä valiokunnan puheenjohtajan pitää olla kuitenkin kirkolliskokousedustaja ja siihen ei voida valita kirkolliskokouksen ulkopuolelta edustajaa niin kuin nyt esimerkiksi tehtiin kirkollishallituksen jäsenten valinnan kohdalla. Mutta katsotaan nyt kuinka tämä elämä tästä lähtee sujumaan. Itselläni tämä aamu on tällainen rauhallinen, yöpuku on vielä päällä ja kello lienee jossakin, missä lieneekään 9 ja 10 välillä. Ajattelin nauttia aamukahvin tässä, jotenka jatketaan tätä jutustelua joskus. Tällä jutustelulla minä yritän nyt epätoivoisesti kiertää sitä tekemääni lupausta, että joulupaaston aikana en kirjoita mitään. En minä nytkään kirjoittanut blogiini mitään.